Tervetuloa Mitä näet jät podcastiin, projektipäälliköt Leena Törmälehto ja Krista Kohtakangas. Kiitos. Tänään puhutaan Amiksen digitalisaatiosta ja digitalisaatiosta niin kuin yleensäkin. Mutta ihan alkuun, siis te olette aika vasta aloittanut näiden hankkeiden parissa, niin millä fiiliksillä on lähtenyt nämä työt käyntiin? No tosi hyvillä fiiliksillä. Mä oon hetken pidempään ollut täällä jo osaolla kuin Krista, mutta nyt eka kertaa sitten tämmöisessä digikampus-hankkeen parissa ja meillä on ihan huipputiimi tässä Kaupin Suviin meidän kanssa projektiasiantuntijana ja sitten paljon muita. Niin tosi hyvä fiilis. Samat sanat. Mun kokemus ammattikoulusta on nyt tämä 2 kuukauden mittainen. Okei. Ja täytyy kyllä niin kuin sanoa, että on todella vaikuttanut. Ja jotenkin tuntuu, että olisi ollut paljon pidemmän aikaa osa olla kuin mitä oikeasti on. Et toki se vastaanotto on ollut kyllä myös äärimmäisen niin kuin hyvä. Ja sitten se, että kun on lähdetty tekemään niin kuin hankkeita tätä digiasiaa, luotsaamaan digikyvykästä kampusta eteenpäin niin kuin hyvin vahvasti meidän tällä projektitiimillä ja sitten tällä isolla porukalla, joka hankkeessa on mukana, niin onhan tämä ollut aikamoista vauhdin hurmaa jo 2 kuukautta ja vasta hankkeet on alussa, että saa nähdä mitä tulee. Ja siis tämä hankekokonaisuus, mistä nyt puhutaan, nämä digihankkeet, niin tämä on siis yksi osa niin kuin merkittävimmistä ja niin kuin historian merkittävimmistä rahoituksista. Että puhutaan siis niin kuin yli 1,7 miljoonasta eurosta, että se on valtava kokonaisuus. Niin kertokaa vähän, että mistä tästä hankekokonaisuudessa on kyse ja miten tämä digi liittyy nyt tähän hankkeeseen tai hankkeisiin. Aloita sä niistä konkreettisista asioista. Joo, mä voin aloittaa. Meillä tosiaan kutsutaan tätä nimellä digikyvykäs kampuskokonaisuus, jossa on sekä investointeja, jotka on mun vastuulla ja sitten sitä osaamisen kehittämistä, mikä on taas Kristan ala, mutta että se iso rahoitus koostuu investointien näkökulmasta niin erilaisista simulaatio-oppimisympäristöhankinnoista, hybriditilojen rakentamisesta, erilaisista teknologioiden hankinnoista ja sitten yksi iso kokonaisuus on tämmöinen virtuaalinen asiakaspalvelu ja työelämä osaamisympäristö. Vau, ihan hirveästi kaikkea. Mutta myös silleen kiva aika konkreettisia, että nämä just simulaattorihankinnat, niin ne menee niin kuin sinne yksiköihin ja siellä on sitä päivitystä ja yhteishankintoja myös, mikä kuvastaa sitä, että nyt tehdään yhteisen osa on niin kuin tätä digikyky nostamista ja niin kuin päivitetään ja viedään myös sinne tulevaisuuden oppimiseen. Ja tässä tullaan sitten sinne digikykyhankkeen puolelle, että me tehdään, kun nämä on rinnakkaishankkeita, niin hyvin vahvasti käsi kädessä. Ja että sitten digikykyhankkeen puolelta tuetaan siinä suunnitteluvaiheessa, tuodaan oppimisanalytiikkaa, kehitetään sitä osaamista niin kuin hyödyntää, ottaa tehot irti näistä hankinnoista ja tavallaan siitä, että mitä se on se oppiminen niin kuin digitaalisia teknologioita hyödyntäen. Ja sitten myös se pedagoginen käyttöönotto, että ne niin kuin oikeasti mietitään ne käyttötarkoitukset ja että tuetaan sitä niin kuin kykyä sitten hyödyntää niitä. Ja ylipäänsä digikyvykkyyden niin kuin määrittelyä ja pohdintaa, että mitä se on osaa olla, mitä se on ammatillisessa koulutuksessa. Ja sitten myös ihan digikyvyssä toki testataan erilaisia asiantuntijuuden jakamisen menetelmiä, mutta myös mietitään sitä digipedapalvelujärjestelmää. Että millä me saadaan tämmöinen upea kokonaisuus, jota on jo olemassa, saadaan tuotua osaamista ja laitteita yhteen ja niin kuin mietittyä, että miten tämä juurtuu ja tuottaa laadukasta koulutusta. No nyt kun te puhutte ja kerrotte tästä, minäkään en tästä ole hirveästi etukäteen tiennyt, niin tulee sellainen olo, että tämä on paljon enemmän, mitä ihmiset ehkä voisi ajatella koulutuksen digitalisoimiseen liittyen. Että monesti kun puhutaan vaikka tuolla julkisessa keskustelussakin tästä digitalisaatiosta, niin se on hyvin sellaista jotenkin mustavalkoista ehkä vai yksi ulotteistakin, että mitä ajattelette? Ainakin mulla tulee sellainen tunne, että kun paljon sanotaan, että ainoa syy, että miksi digitalisoidaan, on se, että opiskelijat voi olla etänä ja että saadaan niin kuin säästöjä, että se on kustannustehokkuutta, mutta selkeästi se on kyllä aika paljon muutakin. Mitä ajattelette tästä keskustelusta? Joo, olet oikeassa, että paljonhan se tulee esiin ja totta kai aina kustannusten
järkeistäminen ja semmoinen niin sanottu resurssiviisaus on tarpeen, mutta se ei missään nimessä ole itseisarvo eikä ainut asia tässä digitalisaatiossa, että valtioneuvostolta on viime aikoina tullut paljon erilaisia selontekoja, joissa tuodaan esiin, että digitaidot on nykyajan uusi kansalaistaito, että meidän pitää pystyä toimimaan hyvin niin yhteiskunnassa kuin työelämässäkin erilaisissa digitaalisissa ympäristöissä. Mm. Että jos se pelkästään se vaatimus, että me ollaan koulutusorganisaatio, niin meidän tehtävä on myös sitten luotsata kohti sitä tulevaa maailmaa, jossa se digitalisaatio on niin kuin luonnollinen osa sitä. Okei, eli minkä mä saan tuosta ehkä vähän, onko se sitten se, että kun me ajatellaan, että me ei vaan digitalisoida niitä ympäristöjä, mutta mehän myös tuetaan meidän opiskelijoita siinä tässä niin kuin digitaalisessa digimaailmassa elämisessä. Onko se jotain tällaista? Just tätä ja siis ammatillinen koulutus, joka tekee hyvin vahvasti työelämälähtöistä. Me tuotetaan osaajia työelämään ja tuotetaan osaajia, jotka uudistaa myös sitä työelämää, niin siellä niitä teknologioita, digitalisoituneita palveluita on jo käytössä. Eli tavallaan se, että jos me ei tunnisteta niitä tai hyödynnetä niin kuin siinä koulutustoiminnassa, anneta valmiuksia niihin, niin silloinhan se on vähän niin kuin karhun palvelus ja osaajat on niin kuin vähän jäänyt jo jälkeen, kun he menee sinne työhön. Ja just tämä uudistavakin näkökulma, että me ollaan havaittu tässä, kun ollaan tutustuttu asiantuntemukseen, mitä talossa on, niin siellä on esimerkkejä, että on niin kuin jopa työelämä tulee oppimaan koulutusaloille, että hei, että okei, että, niin kuin, että sit oikeasti toimii se tarpeeseen vastaaminen. Se on ollut todella hieno huomata, että on niin kuin sitä osaamista on ja sitä se olisi toki enemmänkin niin kuin tuova, mutta kyllähän se toki, kuten tuossa on paljon puhuttu, niin ei se ole itseisarvo. Ei. Se teknologia, vaan se on apuväline ja jotenkin itse pohtii osaamisen ja myös vähän niin kuin työhyvinvoinnin ja työn mielekkyyden näkökulmasta sitä tekemistä, niin se voi niin kuin vapauttaa sitä resurssia, aivan, tuoda sitä merkitystä ja tehostaa siinä mielessä, että sitä opettaja-aikaa jäisi enemmän semmoiseen niin kuin läsnäoloon ja ohjaamiseen sen sijaan, että pyöritellään lippusia lappusia, kun meillä on niin kuin siihen vaihtoehto, että miten voidaan niin kuin jouhevoittaa sitä, että jäisi siihen oman niin kuin asiantuntemuksen käyttämiseen enemmän sitä aikaa ja resurssia. Joo, toi mitä sanoit just tuosta, että se on niin kuin apuväline. Että nythän paljon ollaan käyty Ruotsissa on puhuttu tästä, että siellä on kouluja, jotka on mennyt aika pitkällekin tässä niin kuin opetuksen niin kuin digistämisessä niin sanotusti. Ja sitten nyt siellä ollaan ottamassa vähän niin kuin takapakkia. En tiedä, oletteko seurannut tätä keskustelua. Ja sekinhän luo vähän tämmöistä niin kuin vastakkainasettelua, että se on joko hyvä tai huono asia. Että mitä sä ajattelette tämmöisestä? No mä voin sanoa kyllä, että meidän lähtökohta on se, että poistutaan tästä tämmöisestä teknologiakeskeisyydestä ja siirrytään enemmän semmoiseen arvo- ja asiakaspohjaiseen ajatteluun tässä digitalisaatiossa ja lähdetään siihen, että meillä on tarve ja me myös voidaan vaatia teknologialta asioita. Mm. Että meidän ei tarvitse vaan hyväksyä sitä, mitä meille annetaan, vaan meidän on myös mahdollisuus kehittää sitten sitä ja olla myös niin kuin vaativia asiakkaita tästä teknologiaa kohtaan ja me ollaan puhuttu tässä, kun ollaan hankkeissa, niin hankkeethan on sitä varten, että voi pilotoida ja testata ja voi innostuakin. Löytää hyviä juttuja, mutta pitää olla valmius myös kriittisesti sitten ajatella sitä kokonaisuutta ja myös niitä teknologioita, että onko tästä nyt oikeasti hyötyä, vai tehdäänkö me tätä nyt teknologia edellä. Vaikka siis paljon tästä on keskusteltu tuolla julkisuudessa, niin tuo sun ajatus tuosta, että meidän ei tarvitse vaan ottaa sitä teknologiaa, että meillä on ihmisiä ja me kehitetään sitä, me voidaan tehdä sillä ja valjastaa se sillä tavalla, kun me halutaan, niin tuli aika jotenkin mind-blowing ajatus. Joo, ja tässä tavallaan se digikyvykkyys, että se ei ole niin kuin sitä erilaisten härpäkkeiden ja sovellusten hallintaa, vaan se on tavallaan myös sitä ajattelutapaa siitä, että mä voin niin kuin kokeilla, että sopiiko tämä, että mitä tämä lisäarvoa tämä tuo ja helpottaako se joitain asioita ja tosiaan se, että ei niin kuin mennä tavallaan härpäkkeestä ja teknologiasta toiseen, vaan mietitään niin kuin se, että miten se sitten niin kuin tukee sitä tekemistä ja tietenkinhän niin kuin meillä digikykyhankkeessa hyvin paljon puhutaan niin kuin yksilölliset lähtökohdat huomioivasta niin kuin lähestymistavasta, kun mietitään näitä digipedapalvelua ja että miten me saataisiin niin kuin pyörimään ja tuettua niin kuin ihmisiä siinä digikyvykkyyden kehittämisessä. Eli ei niin kuin lähetäkään siitä, että kaikkien tarvii olla samalla tasolla ja puhutaan niin kuin tulevaisuudessa. Ehkä se osaaminen onkin enemmän eriytynyttä, että meillä on niin kuin ihmisiä, jotka hallitsee enemmän toista teknologiaa ja
Ja sitten taas toista, koska on mahdoton osata kaikkia kunnolla. Ja toki sitten tullaan niinku erilaisten oppijoidenkin pariin, että et yksi malli ei vaan niinku myöskään sovi täysin kaikille tämä, että luovutaanko niinku kirjoista kokonaan vai etsitäänkö semmoisia niinku, sitä niinku joustavuutta. Sitähän se teknologia parhaimmillaan tuo siihen tekemiseen. Ja monipuolisuutta, vaihtoehtoja. Että ei se ole niinku joko tai kysymys minusta. Joo. Joo, tämä on aika, ja näin mäkin olen itse ehkä kelaillut, mutta kiva, kun vahvistit tätä omaakin niin kuin ajatusta, kun on seurannut keskustelua, niin omaakin fiilissä on se, että ei sitten voi olla, niin kuin, että se on joko tai, niin. Että joko ollaan vaan kirjojen ja lyijykynien kanssa, tai sitten ollaan jossakin todella niin kuin futuristisessa niin kuin digiympäristössä. Ja sillä digikehityksellä on paljon niin kuin, myös semmoisia vaikutuksia, mitä ei ehkä niin kuin ihan tavallisessa arjessa hirveästi näy, mutta sitten kun mennään vaikka koulutusorganisaatioiden mittakaavoihin, niin kaikki tavoitteet niin kuin kestävän kehityksen ja tämmöisen, niin kuin, että mitä me niin kuin saavutetaan sillä, että me voidaan niin kuin vähentää matkustamista. Ja me ollaan esimerkiksi mietitty ja tässä kuulosteltu vaikka niin kuin tätä opiskelun vetovoimaa. Kyllä. Että kyllä se niin kuin fakta on, että se, että sä pystyt joustavasti suorittamaan opintoja ja ne on niin kuin, sanotaanko myös niin kuin laadun näkökulmasta otettu huomioon se tekeminen, että ne ei ole sellaisenaan niin kuin, sanotaanko kalvoja syötetty sinne oppimisympäristöön verkkoon, vaan ne on pohdittu niin kuin pedagogisesti järkeviksi sisällöiksi, on niin kuin jaettu asiantuntemusta ja pohdittu, että hei, miten se oppiminen tapahtuu verkkovälitteisesti. Mutta se on aika iso vetovoimatekijä. Et kyllä ne opiskelijat, kun ne voi valita myös, että et otanko mä muutanko mä kirjani tuonne, lähden ihan toiselle paikkakunnalle hakea ammattitaitoa, vai hyödynnänkö mä verkkomateriaalia, etin vaikka työssäoppimispaikan täältä ja saa ohjaajan sinne, niin se on aika iso kysymys. Se on ihan totta. Seuraava kysymys olisikin itse asiassa ollut, että jos miettii niin kuin osaota, niin ketkä täällä me hyötyy eniten tästä niin kuin digitalisaation edistämistä? Onko näistä ne meidän opiskelijat? Mä ajattelen, että kaikki hyötyy ja haluan nostaa esiin, että osaossa on tehty vuosikymmeniä tätä työtä ja me ei todellakaan niin aloiteta nollasta, vaan tullaan osaksi sitä kehitystä, mitä on olemassa ja näähän lähtee yksiköistä nämä tarpeet, mitä tässä hankkeessa tehdään, mutta että se niin kuin ajatus on se, että siitä tietynlaisesta datatalous, digiosaamisesta, niistä digiperustaidoista hyötyy ihan läpileikkaavasti kaikki. Ja siinä voi tulla semmoisia yllättäviäkin huomioita, että kun puhutaan automatisaatiosta, robotiikasta, tulee mieleen kone- ja tuotantotekniikka, mutta sitä käytetään hoivatyössä, sitä käytetään maataloudessa. Että siinä on niin kuin, ne on paljon monimuotoisempia ne hyödyntämiset kuin mitä me niin kuin nopsasti ajatellaan tai ajatellaan, että no kuka hyötyy verkkokaupasta, niin joo palvelut, liiketalous, mutta sitten sinne tulee tekstiiliteollisuus, meidän luovat alat, että ne menee niin kuin tosi niin kuin ristiin ja rastiin ja se osaaminen tulee kyllä niin kuin olemaan tarpeellista joka alalla. Meillä on aika vähän loppua, mutta mä haluaisin ihan viimeiseksi kysyä teiltä, että nyt tämä on 3-vuotinen hankekokonaisuus, ja olette nyt matkan alussa, niin mitä niin kuin odotatte tältä työrupeamalta ja matkalta, ja mitä toivotte? No ainakin oma osaaminen tulee valtavasti kehittyyn tässä. Mulla on semmoinen jotenkin toive ja tahtotila tehdä näkyväksi sitä hyvää työtä ja osaamista, mitä osaolla on, ja me tullaan niin kuin tekemään osaamisen keskittymä, eli nostamaan niin kuin sitä osaamista ja niin kuin asiantuntijuutta, niin kuin myös sitä, mitä hankkeessa tehdään, mutta niin kuin vielä isommin näkyviin ja hyödyntämään niin kuin, tai hyödyttämään työelämää ja muita sidosryhmiä alueella. Et niin kuin semmoista, nyt niin kuin on upea nähdä, miten yhtenä rintamana ollaan niin kuin tekemässä ja halutaan myös niin kuin toivottaa kaikki tervetulleeksi tähän meidän kanssa yhdessä tekemään, koska tämä on nimenomaan yhteinen ja tämä on lähtenyt sieltä yhteisistä toiveista, niin että halutaan tehdä sitä hyvää näkyväksi ja jatkaa sitten, niin kuin nostaa se osa sinne myös sinne tulevaisuuden kirkkaaksi tähdeksi niin kuin ammatillisen koulutuksen kentällä. Joo, ja mä ajattelen, että me ollaan niin kuin erityisesti Kristan kanssa, me ollaan niin kuin projektihallinnan asiantuntijoita ja meidän tehtävä on mahdollistaa nyt niin kuin se työ, mitä tuolla yksiköissä ja arjessa tehdään, ja siellä on niinku ihan valtavasti osaamista, ideaa, rikkautta ja jo tehtyjä asioita ja niiden esiin tuominen ja eteenpäin vieminen tällä tuella, niin se on niinku mun mielestä se meidän päähomma tässä seuraavan 3 vuoden aikana. Tästä on hyvä lähteä eteenpäin. Leena ja Krista, kiitos tosi paljon juttutuokiosta. Kiitos. Kiitos.